Ja seuraava onnenpäivä jatkuu, vaan eihän tästä nyt pääse mihinkään. Oi. Ihan hyvä tuote on. Tämä onnenpäivä agenda on jatkaa 30. Ei vitsi, mä unohdin elmukelmua. Mun piti ottaa sisältä elmukelmua, että mä saan... Mulla on tuohon semmonen visio, kun tuosta puuttuu pikku palanen, niin mä vedän elmukelmua tuohon autoa vasten ja sitten mä vaan lammaan tuossa paikallaan, niin kuijutan tuohon lisää kuitua. Mulla on tuossa kuitua. Niin sitten se ei tartu se kuitu tuohon autoon, vaan se tarttuu se elmukelmu. Ja mä saan se elmukelmu vaikka hiottua siitä pois sitten. Ja se tulee samalla tää auton muotoinenkin tuosta kohtaa. Niin. Tällä toisella puolella tänne mä pistän itse varmaan vaan lasikuitupakkelia, kun tuo on vaan yhdessä osassa, mutta siinä on reikä, niin tuo menee varmaan lasikuitupakkelilla. Ja sama homma nämä tässä. Ja. Niin, pakoputki villaa haettiin eilen. Vähän jää lyhyeksi ehkä. Mutta jos tuo Venla tänne jossakin vaiheessa se leviää, niin eläkää kertoko Venlalle, mutta se olisi vähän niinku sen homma sillä ei tiedäkö laittaa noin. Mä kyllä tykkään tästä, minkä näköinen tästä pyörästä nyt tuli. Jotenkin omaa silmää on paljon kivempi mitä tää oli ennen. Toki ne aikaisemmat tarrat, niin ne kyllä repsottikin aika hyvin. Takalipan tarrasta puuttu puolet ja osa oli lähtenyt, osa tarroista ja osa repsotti. Mutta nyt otetaan tosta lämmittimeen lisää poweria. Nehän paleeltuu. Sitten otetaan hörppy tästä ja lähdetään hakemaan elmukelmua. Jaha! Tuohon kuitua. Elikkä vähän präkkiksellä eka enimmät kaakat pois sieltä. Pitäisikö tuo käyttää ihan... Toivottavasti se ei nyt tipaa kokonaan siitä. Aika huonolaatuinen tää puskuri, mikä tuli mukana. Paljon ilmaa tuolla lasikuijussa ja sitten se on vaan täytetty jollain. Mutta se on semmonen. No, siinä on pensseli. Tuohon ei kyllä paljon hartsia. Mä en tiedä, pitäisikö se vaan tehdä johonkin tommoseen. Hankalaa vaan saada näitä sekoitussuhteita kohilleen. 2% seokset. En tiedä, pitäisikö mennä ihan peristuntumalta vaan. Tuo sopivan pieni kippo, niin tehdään sinne vaan. Tää menee kyllä niin vähän tätä hartsia, että on pikkusen hankalaa tehdä seokset, mutta ei se mitään. Tuonne kun koittaa nyt 2% laittaa kovetetta, niin voi olla haastava. Pitääpä leikata tästä valmiiksi oikeanlaisia paloja ja sitten vois katsoa, jos löytäis kumihanskat jostakin. Ne on kuitenkin ihan hartsisa. Mä veikkaan, että tuo olisi jo aika hyvä. Joo. Se on varmasti ihan todella riittävä. Kunnolla sekaisin vaan. Ja mä en tiedä, vois hakea suojalasit ihan varulta, koska tuota mä en halua silmää, että roiskahtaa. Ja näin, niin ei kuijuteta tätä lokaaria uusiksi. Tuo pitäisi vain teipata tuohon niin jotenkin kiinni.
Ui, mikä pelastus. Ei ollut lähelläkään tipahtaa. Eiköhän tuohon joku juta. Tonne vois vielä jonkun teipin laittaa noin. Joo. Lähtisiköhän tuo taittuu tuosta kosta vähän? Vähän kastelee. Joo. Koitetaanpa vaan laittaa paikalleen tämän. Noniin. Tähän tälle tekisi, että tää sais pysyä tuossa. Tätä ei viittis sotkia ihan hartsiin, mutta... Okei. Tilannepäivitys. Äänenvaimennin. Siellä ei varmaan enää hirviästi ole siellä vaimentimessa villoja jäljellä. Siellä on edellisiä villoja vähän. Ei ainakaan näytä kovin... Ei siellä oo villoja tuo enempää. Hei. Siellä ei oo villoja. Ihmekäänkö se on pitänyt vähän meteliä, merkillinen. Siellä ei oo villoja. Ei oo mitään. Näyttää joltain koiran karvalta. Tunkasee sen sinne ja se on hyvä. Sitten laitetaan lisää hartsia. Tuohon on vähän lisätty kuitua nyt. Tää vielä tonne sisäpuolelle vähän lisätä, sitten tuo mä ulkopuolelle nyt lisäsin, niin sitten tuo ulkopuoli kuivuu. Sitten otetaan Hussen soundcheck-video. Katsotaan, onko muuttunut äänet yhtään. Muuttuko äänet yhtään? Ennen hirviä meteli, nyt on vähän miedommat.